potuvarsi on aika niinku rehevän mehevät. No, salaatit. No ei niissäkään paljon moittimista ole. No siellä on sipulit, ruohoa. No sitten mietin, että kyllä mitä nää sitten. Mutta että aika tropiikilta näyttää kuitenkin. Ja yllätyspyllärinä. Totta kai kasvimaalta löytyy horttonomin aluettakin. Oven semmoista niinku, että mitä, no mikähän tuo sitten, no se on mikä lie. Ei se nyt, ja kauhean pusikko tuokin. Joo. No paljon kysellyt mitä ne on, mutta että pottua se nyt ainakin tää pitäisi olla. Kuitenkin.